Ma ei tea, kas ma oskasin kunagi täpselt seda tunnet tabada, mis siin altari ees seistes võib olla. Minu silmis on see alati olnud rohkem stardipunks sellele, mis on tulemas. Kui ma olin väike, unistasin oma printsist. Kui sain natuke suuremaks, hakkasin palvetama, et leiaksin enda kõrvale inimese, kellega koos seda elu jagada. Inimest, kellega tunnen end igas hetkes turvaliselt. Inimest, kes oleks mu kodu ja mu parim sõber. Ma loodan, et see ongi see, mida ma abiellu võiksin tuua. Alatine lootus hea tuleviku osas ja rõõm sellest, et saan selle sinuga veeta. Ja just sinuga. Ma luban olla su kõige suurem tugi ja seista su kõrval nii headel kui halbadel aegadel. Ma olen nii põnevil, et saame koos oma igavikku alustada. Olla koos üks väike perekond. Hyvät naiset ja herrat, Magnus ja Saara Jürgens. Sä oot oikeasti voittanut vaimolla tossa. Sä saat vierelläs ihmisen, joka rakastaa aidosti kaikkia hänen läheisiään. Ja mä uskon, että teiltä ei tule rakkautta ja seikkailuja puuttumaan teidän elämästä. Kuitenkin Saaraltakin löytyi huonoja puolia. Hän herätti kauneudellaan paljon huomiota. Hän nukkui liian vähän huolehtiessaan pienistä lapsista lukemattomilla leireillä. Hän sai muut sanattomaksi älykkyydellään ja hänen käsivartensa olivat aina avoimet halirutistukseen huonona päivänäni. Älkää unohtako kuunnella toisianne ja myös ymmärtää. Muistakaa, ettei ole hyvä ihmisen olla yksinään.